Moi, mä oon Riikka, työfysioterapeutti Etelä-Savon työterveydestä. Tervetuloa mukaan taukojumppailemaan. Tämän yhdistelmäliikkeen voit tehdä joko kuminauhalla tai kepillä. Kuminauhan kanssa saat vähän enemmän lihaksia töihin. Kuminauhan kanssa ota suunnilleen hartioiden levyinen ote silleen, että kuminauha on tässä pinkeellä. Kepin kanssa ota sitten vähän leveämpi. Lähdetään menemään pieneen kyykkyyn. Noustaan ylös ja samalla punnerretaan kädet suoraksi, vähän tuonne pään taakse. Sitten lähdetään vetää keppi tai kuminauha tuonne niskan taakse. Jos sulla on kuminauha, niin samalla vähän avaa käsiä. Takaisin kyykkyyn, ylös ja vie välinen niskan taakse. Kyykkyyn, ylös ja niskan taakse. Silloin kun viet välineen niskan taakse, niin varo työntämästä päätä eteen, vaan pidä pää omalla paikallaan.